this story is a monster. Nopea quick save. All right, come out, bitch! Ah, mitäs? Aha, meitä ohjaillaan. Kiva kakku. Parade float was the key. Hei, saatana! Mikä? Otappa siitä! Ja sitten! Okei, tuu lähemmäksi! Tuu vaan tänne! Oh fuck! Wow! Minä se... Ah, tossa! Ja siitä saat! Okei. Now where's that parade float? Okei, juman kautta! Noi tepsii! Ei pidä aliarvioida näitä. Ja kätevää vielä toi, että se saaga automaattisesti tähtää... Wow. Saaga automaattisesti tähtää siihen, kun sen heittää. Good shit. Sivu. The overlap formed around Watery's dark past. The ritual to enter was tied to crafting the float. Art was the key. It had the power to let Saga in. At Cauldron Lake, giving the poem and the heart to the witch sign opened the overlap. Here, it's the parade float. But it's incomplete. The Koskela's paradise float. Paradise, anteeksi, parade. Ilmo stood in front of the parade float, turned dramatically to his crew. Now, imagine the murderer's arms moving. Stab, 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 and then Naki laughing. Everyone at Deerfest always plays it safe, not us. This monument to Watery's history, this work of art will sweep this year's awards. The overlap formed around Watery's dark past. The ritual to enter was tied to crafting the float. Art was the key. It had the power to let Saga in. Niin jostakin me oltiin luettu, että Waterissa oli se joku murhaaja ollut vuosia sitten. Ja ilmoasti ajattelee, että helvetti, me tehdään tähän liittyvä floatti. Varmasti nostaa ihmisten mielialaa ja tuoda esille tollanen asia. Mulligan and Thornton were fine earlier. How did this happen? A terrible mistake. Shadows crept over Mulligan and Thornton. Shadows on their faces, filling the shape of them. Brightfall's fucking finest. Shitty pastrami, bitch. Ei oo silleen naurun asia. Ne hemmetin surullista, että nää kaksi on nyt muuttunut Taken-eks, mutta... Tossa jos jossakin on niinku iconic line. Shitty pastrami sandwich! Mulligan and Thornton are members of the cult. Who's the leader? Brains leaking out like ilk. The thrill of domination. Not one tree. A forest. The word. A secret like this doesn't die. There is more than one leader. Jaa, no. Se selviää hiljalleen. Mitäs tässä? So this is the Koskela Brothers parade float. Aha. Looks like only four pieces are missing. Oh, no meillä on toi kasetti. Meillä on kasetti. Meillä on puukko. Meillä ei ole tätä. Espresso Express. Got it. Okei. Gift shop. Easy. Joo.
I can't make out what it says. Fair trade fun zone. Noi on nyt clueit meille, joo, mutta meillä on... meillä ei ole tuota Motor Control Circuit Boardia, sitä meillä ei taida olla, eikö vaan? Juu, ei. Mutta esimerkiksi toi kasetti ja puukko meillä on jo. Käydäs pistää näistä tuohon seinälle äkkiä. Cult Ritual. Cult Goal. Mihin me saadaan tää cultist room hidden beneath? Who's involved? Siellä! Ilman Jaakko Koskela! Ilman muuta! Highly unlikely the club would have a secret cult room below it without the Koskelas knowing. Niipä. A trail of the cult. Oho, täällä on kaikenlaista. Clicker was in... Oh! No johan se nyt! Se vetää automaattisesti näitä. How to get the clicker back? Malika and Thornton are in the overlap, must complete parade float ritual to follow them. The overlap ritual to demonstrate crafting their float. Parade float needs. Mm-hmm. Cassette tape. The moose skull mask. Moose skull mask, yeah. Moose. Why scratch it out? Maybe someone doesn't want me to find this thing. Hirven pääkallomaski. Aa, oh, hetkinen! Liittyisikö tää siihen hirveen, minkä ne tappo? Tai mikä kuoli? Niin, ja koska nyt tässä halutaan recreatea se joku murhateema, niin creepymaski, puukko ja se kasetti, missä on naurua. Ja sitten circuit board, mikä on vaan varmaan mahdollistaa vaan sen, että se koko juttu edes liikkuu. The circuit board is at the Espresso Express. Joo, hei, me piipahettiin tuolla muuten kauan aikaa sitten. Silloin siellä ei voinut tehdä vielä mitään. It's all coming together. Ja Koskeloista lisää. The moose skull mask. The materials listed for the parade float mentioned a mask. Where is it? Poor Mocha Moose. He never failed to amuse me. Now we know, Ilmo, there is such a thing as too much coffee. Mocha will live on in a place of honor. He lost his head. Mulligan and Thornton had one job. Mulligan and Thornton must know where the moose skull mask is. No mistäs mä... mä vaan pähkäilen, mitä ne sanois. Mask is missing. Where is it? The dead brought back to life. The crown of the Grand Master. Moose steak is never a mistake. Just get it fucking done! They know where it is. I know they know. The moose skull mask, where is it? Bleed it and bleach it. Real powder hit him. The Maw of the Crumbling Whale! Show the bitch who's boss! Se kaivo! Huotari Well. Vos jyllä hät sarvet. No sinne ei oo pitkä matka, se pitäisi olla ihan ton portin toisella puolella itseasiassa. Okei! Okay. Making progress. Like I did in Cauldron Lake. The Well, here in Coffee World. I know the moose skull will be there. Is this the parade float the page mentioned? Ah joo, aikas en pysähtynytkään katsomaan tätä. Niin, no tässä on tää koko murhajuttu. This is one disturbing parade float. Water swung the knife, stabbing again and again. Stabbing again and again. That must mean the arm's supposed to move. No, me pääsetään puukko tohon. Ja sitten... Aha, tänne laitetaan tää kasetti. Some creepy laughing for atmosphere. Man, this is fucked up. Hei lapset, tulkaas kattoo tällaista. Ei ollut kyllä hyvä idea laittaa tuota kasettia siihen vielä. Nyt joutuu kuuntelemaan tuota creepy nauru. Okei, mennään hakemaan se pääkallo. Se pitäisi olla ihan tässä näin. It's here. I knew it would be.
Miten hirvien pääkallot voikin olla näin saamarin kuumottavan näköisiä? Ah, sitä ei laitettu vaan taskua. Okei, no hyvä, että se olikin näin lähellä. Nyt muuten tuli jostain syystä mieleen, kun toi se, tai se Thornton sanoi, että moose steak is never a mistake. Mä en oo koskaan tainnut syödä niinku ainakaan pihvimuodossa hirven tai poron lihaa. Eikö hirven lihaa käytetä Karjalan paistissa aika usein? Siitä on hemmetin pitkä aika, kun sitäkään on viimeksi syönyt. Mutta enpä oo koskaan pihvinä syönyt hirveä. Oisko se ihan hirveää? En tiedä, oisko se liha ehkä... Ei niin, ehkä se koostumus ei oikein ehkä sovi sille pihviksi. No miksi ei itse asiassa? Okei, katsotaas. Percolaattori on tuolla. Coffee World. Espresso Express. Ah, se olikin täällä. Joo, täällä. Ei oo ois pitkä matka. En kuin siinä kuuluu jotain ääniä, mutta ehkä mä oon vaan tulossa hulluksi. Niin, missä se nyt sitten on täällä? Ah, siinä! No power. Aha. Must be a fuse box around here somewhere. Ai niin, ja meillä on se fuse nytte! Tää putslehän on niinku silleen puoliksi selvittänyt itse itsensä. Siinä ole hyvä. Joku jättänyt kahvisan vielä siihen, että ne varmasti läikkyy vahingossa tohon sulakerasiaan ja aiheuttaa ongelmia. No niin, ja mitäs nyt käy? There we go. Now I just need to stop it in a position that will let me get to that circuit board down there. Niin tuolla on. Elikkä... Okei, siinä on toi yksi. Ja... Olisiko näin? Okei, sille, joo, sille kestää aika pirun kauan. Hei, hyvä! Ei ihan. Olisiko nyt? Ei, ei. Yes! Ja näin! Sitten vielä kun... Oh! Tänne? No onpas kätevästi rakennettu! Mä otan tän, kiitos! Mikse? Miksi se vielä liikkuu? Shit. Tää on vaarallista. Herranjestas. Mitenkäs meidän pitäisi päästä niinku pois täältä? Kiihtyykö se koko ajan? Pysähdy nyt perhana. Olisiko täältä murtunut joku lauta pois, että mä pääsen vaan ryömiin pihalle täältä? Ehkä. Oh, täällä. Ah, no niin. Sivu. Joo, hyvä. Voidaan lukea tää sillä aikaa, kun toi pyörii tossa, kun out of control Beyblade. The killing of Monica Thompson was a terrible mistake. Thornton blamed Mulligan's itchy trigger finger. Mulligan blamed Thornton's shitty pastrami sandwich. They only agreed it wasn't their fault. No one will find her corpse. We'll hide it.
They fed the body to the maw of a crumbling well, like the murderous Huatari brothers did long ago. They lied to everyone. The word would never get out. But a secret like this doesn't die. It grew inside them, like cancer. The darkness taking over, filling the shape of them. They fed the body to the maw of a crumbling well. Sieltähän ryömi joku ulos. The shape stumbled out of the dark toward Deputy Mulligan. Niin siis se, tässä se Monika taisi olla kyllä muuttunut Hageniksi. Mutta niin, nämä kaksi näkee vaan sen jälkeen, että okei, kuka se oli, ketä me ammuttiin. Voi ei, se oli tää. Kuka me tunneta. Ilmo. Näitä pitäisi varmaan niinku vähän ehkä rasvailla tai jotain näitä värkkejä joskus. Aha. Ai saamari! Hei, mitä? Hemmetti, miten pitkään kompon se heitti. Kiitos nuolesta. Sentään tässä ei päässyt näkemään sitä visuaalia, että kun sä katsot kaivoon, että joku ryömii sieltä silloin ylös. Se on aina niin saamarin pelottava. Fatal Frame tykkää tehdä sitä. Tässä varmaan vetää nää pillerit tästä. Siihen circuit boardi. Ja nyt se overlap. Ja nyt me mennään sinne kaivoon. Voi kusi! Ladataan meidän joussipyssy ensin. Ollaan valmiina kaikki. Aa! Ei sentään mitään turvoneita ruumiita täällä. What the hell? Where am I? Well, well, well. Tätä mä rakastan kyllä tässä pelissä, että tää on niin saamarin arvaamaton. Ei tiedä minkälaisia ikäviä paikkoja sitä joutuu vähän väliin. Aloja? Mitä? Häh? Okei. No nyt tää on vaan suoraan niinku jostain kauhuleffasta. Laiturilla ei oo ketä. Kop kop, ketään kotona? Ha. Sauna? Juu. Ellei olisi jopa se sama sauna, mistä ne puhuisin niissä sähköposteissa. Mitäs tää sivu sanoo? Deputies at the morgue. Mulligan and Thornton in the wreckage of the morgue. Shadows on their faces. Thornton did his best woman's voice. I'm a stuck-up FBI bitch. I make a big fucking mess and get these dumb backwater cops to clean it up. Noinko ne meistä ajattelee? Turned to his partner. These government motherfuckers. Next time, Mulligan, I'll tell her. You got no clue. You let your own kid drown. You're a fucking fraud. Mulligan leered. Pinning the murder on the Bookers would have fixed this whole goddamn mess. But their kind always sticks together. I reckon we should show the bitch who's boss, Thornton. Shadows crept over Mulligan and Thornton. Inside them, they grinned. Niin, tietenkin se pimeys alkoi muuttaa niitä tollaseksi. Tai tää tarina alkoi muuttaa niitä tollaseksi.
Pirun sääli. Mutta minkä sille tässä vaiheessa voi? Ne on samalla tavalla taken niin kuin kaikki muutkin. Ihan tällaista pimeyttä me ei oikein olla saagalla vielä nähty. Kaikki on tapahtunut aina sille... Mitä? Mistä suunnasta toi tuli? Joo, selvästikin se, mitä ne meni tekemään ja se syyllisyyden tunne ja kaikki, niin oli ihan niinku sille pimeydelle oltais avattu ovi niitten sisään. Niin että nyt ne on siinä tilassa, että mä voin tunkeutua niitten sisään ja muuttaa ne pimeyden sätkynukeiksi tai jotenkin sille. Logan? Oi ei. Logan? Logan! I'm here. Logan. Tää on niin fucked up. Onks pakko? Kai se on. Joo, nyt tässä meistä rakenteessa ei ala ole mitään järkeä enää. Mutta tää on overlap, niin käy järkeen, et siinä ei oo järkeä. I can still stop this. I need the clicker. Tuolla klikkerillä tuntuu olevan semmoinen vaikutus, että kaikki ketkä tietää siitä, niin... Wake, I saw him this way in the other overlap. Mutta miten me voidaan, koska... Silloin viimeksi, kun... Silloin ekassa overlapissa, kun me nähtiin Wake, niin se oli myöskin se Wake, joka oli siellä Dark Placeissa. Että koska nämä on overlapissa, niin se mahdollisti sen kommunikaation kesken kaiken. Mutta kuka se Wake on, kuka jäi sinne hotellille? Ja taas täällä, nyt vaan sataa. It's a loop. Just like before. Joo, aivan. Mutta muuttuuks tällä kertaa joku? No muuttu. Kirves. Mitä meidän pitää tehdä, että tää luuppi rikkoutuu? Aha, sivu. Mokka's funeral. Ilma Koskela stood in front of the small gathering of Coffee World employees and bikers. He read from a piece of paper. Mokka was a wonderful moose who deserves a place of honor in the Hall of the Calavella Knights. His skull will become the crown of the Grand Master. The dead brought back to life. There was polite applause. After the service, Ilmo had the body hauled off to be turned into moose steaks. Mulligan and Thornton were told to get the head cleaned. They both grabbed an antler. What the hell, Thornton? I got it, Mulligan. They brought the skull into the workshop to boil it and bleach it. They grumbled. Wanted to just get it fucking done. It was just a stupid animal. But I guess moose steak is never a mistake, huh? Toi melkein vaikuttaa siltä, että tuota kulttitouhua ei ole edes niinku erityisemmin yritetty niinku piilotella. Toisaalta jos ne vaan pööpöilee täällä Waterissa näitten halleissa ja muissa, niin eipä se varmaan ollut kovin vaikea asia niinku pitää piilossa. Meillä on vaan tämmöiset omat harrastukset täällä. Etenkin toi, jos ne käytti nimeä kruunu Grandmasterille tai tälleen, niin... Oliko noi niinku Coffee Worldin työntekijätkin mukana tässä touhussa? No varmaan. Hankala niltos voi ollut pitää piilossa tollaista touhua myös. Vai onko tässä nyt edes käynyt silleen, että... Joo, niillä oli joku niitten tämmönen oma, niinku niillä oli toi pyöräjengi, ketkä jossa rakenteli niitä floatteja, ja oli tää kahvimaailma, missä niinku tosi tiiviisti tehtiin yhteistyötä, mutta tää tarina on nyt vääntänyt sen sellaiseksi, että ne olisi ollut kultissa.
Ah, siellä oli jotain. Miten me rikottiin tää luuppi viimeksi? Pitääkö sieltä vaan löytää joku esine? Hei! Jesus, saatan! Oh, okei. I can't get through that. Joo, en... I need to look for another way through. En... halua laskeutua vereen. No mitäs nyt? Ahti? Tuo kuulosti Ahtin laululta. Ahtin. Kummin se pitää sanoa. Joo, yötön yö. No. No niin, vittupäät, tulkaa nyt esiin. Hoidetaan tää homma loppuun. Mä oon vaan kusinen FBI-agentti, enhän mä mistään mitään tiiä. Tulkaa näyttämään, miten kovia äijä ootte. Come the fuck on! Minkä takia me yhtäkkiä kuullaan Ahti? Tietenkin se on... Se kieli vaan hyvää, jos Ahti on lähellä, koska Ahti on hyvä tyyppi. Kyllä Ahtiin voi luottaa. Ehkä Ahti yrittää nimenomaan auttaa meidät läpi tästä loopista. Aha! Got you, bitch! Siinä. Nice. Seuraava. Ja johan se totteli. Niin, tää haulikkohan tekee myöskin enemmän damagia silloin, kun se vihollinen on niinku stunnissa. Elikkä heti kun ton pimeyden poistaa, niin ei mitään muuta kuin lätkäyttää päin näköä, niin se riittää. Oi saata, mikä? Aaso, Ahti, eiks va? Hemmetti yhtäkkiä tommonen naama vaan metässä. Toi on sitä naurua. Siitä floatista. Ja nyt tässä on taas nää ihme tangomarkkinat täällä. Pitääkö mun... Ai, nyt tää kaivo on taas tyhjä. Niin kai sitten. Kiitos Ahti, jos se nyt olit sinä. Syveneekö tää kaivo joka kerta? No niin, sit mennään. Still trapped. What does that mean? Nyt täällä on usvaakin vielä. Tää ruumis on siirtynyt. Ja tuolla laiturilla ei ole vieläkään ketään. Mutta tää vesi muuttuu punaiseksi. Mökissä nyttä ketä? Ei oo uutta sivua. Okei, nauru kuuluu taas ulkoa. No, sauna edelleen kylmä. Ei joku vittis pistää saunaa lämpimäksi, hei.
Tuolla on jotain. Mitä toi nyt oli? Aha. Okei, musta tuntuu, että kohta tapahtuu. Koko ajan on, tulee vaikeammaksi ja vaikeammaksi nähdä yhtään mitä. Nyt on joku kertonut tosi hyvän vitsin, mäkin haluan kuulla. Ah! Noni! Mikä silloin? Kivääri! Oh no! Oi! Okei, ootas. Siitä! Ah? Riittikö? Ah! Se riitti. Onks tossa... Mikä? Okei. Oh! Haulikko! Okei, nyt! Siitä! Oh, hei, se on vähän liian liki. Tuva tänne! Tuva tänne! Come on, Molikön! Pikkasen lähemmäksi vielä! Siitä! Okei, entäs sitten? Joo. Pitää keksiä vaan, että mitä niille pitää tehdä. Ai! Mitä kävi? Eikö se on... Tuolla se on! Noni. Okei, mun pitää tuhota jotain juttuja tässä ympäristössä. En tiedä, mitä nää tarkalleen on, mutta jos se toimii. Noin! Oh. Okei, huonompi juttu. Ai se osu. Fuck! Mä olisin hiilannut heti sen jälkeen, kun jos olisi ton pudottanut. Joo, haulikko lähietäisyydeltä on jokseenkin epäedullinen asetelma. Aina kun yhden niistä pudottaa, niin siinä on pikkuhetki aikaan. Pitää tosi nopeasti tuosta ympäristöstä poistaa, mitä ikinä noin jutut onkaan. Heittää vaikka Flare vielä siihen kaivon edustalle, jos se kiipee ylös, ja se varmaan ostaa meille vähän aikaa lisää. Okei, nyt kun se Thornton tulee ensimmäisenä, niin mä hoidan sen täällä crossbowilla äkkiä veke. Jos se menee tonne kauas. Noni! Minne se meni? Ah, nyt se on tuolla ylhäällä! Get the fuck down! Okei, toi. Tosta. Ja sitten... Jospa toi pitää sen hetken aisoissa. Hetken on oikein sana. Oh-oh! Jaa, just näin, hyvä. Ah, se sentään pudottaa ihan pirusti ammuksia. Hyvä. Sieltä. Tähä, se riitti. Pieces of darkness. Okei, missä meillä on lisää niitä? Täällä. There. Next time they won't be coming back.
Toivottavasti oot oikeassa. Nautippa siitä hetki. Hyvä, ouch. Okei. Äkkiä piilo. Noni. Nopee. Noni, hyvä juttu. Ja eat shit. Siinä. Ja loput menee maaliin, eiks se? Just näin. Voitko sanoa uudesta? Meni vähän ohi. We're making progress. I wrote to be the story's hero. Save her family. Save us all. Save her family? Are you talking about my family? Yes, you know it's working. You just need to keep going. Did you put my family in the horror story? I keep seeing him in overlaps, but he's already out. Are these visions coming from the past, when he was still trapped in the dark place? Niin. Niin, onko se? Ja nyt... I have the clicker. No hyvä, no se on askel oikeaan suuntaan. I can stop this nightmare. Niin, onko se, jos me vaihdetaan Alania, niin onko se vielä kuitenkin menneisyyttä? Vai mitä hittoa? Mutta tämä peli kysyy nyt samoja kysymyksiä kuin mitä mäkin. Joten kyllä ne vastaukset lopulta tulee. No siinä oli taas chapteri. Tavallaan tuntuu, että useita asioita selvisi, mutta ihan samalla kertaa tulee paljon uusia mysteereitä. Sitä mukaan, kun me saadaan vastauksia, tulee uusia kysymyksiä. Nää chaptereitten biisit släppää oikeesti, nää on hyviä. Nimenomaan. Me hävitään vasta kun me luovutetaan. Ja se ei todellakaan ole aikomus tässä vaiheessa. Taas tonne väliin ilmestyi tommonen.
inputti.